tehtiin liivattuja finettiä. Mä olen valmiita, että Vasemmistoliitolla on nyt ota tai jätä tilanne. Tällainen otsikko oli Pavon putiikki jätti. Mitä mieltä olet siitä? Hallituskumppani. Entinen. Siis. Kohta entinen. Lähetä siitä, että tämä Suomen tilanne on niin vakava, että meillä on pakko tehdä näitä päätöksiä. Ja siellä siinä paketissa on ihan jokaiselle siinä vaikeita asioita. Ja se, että jokainen hallituspuolue joutui nielemään aika paljon, mutta se oli hinta sille, että pystyttiin saamaan ratkaisut aikaan. Pääministeriä lainaten, että ne puolueet jäi, jotka pystyivät sen paketin hyväksymään. Ja se neuvottelutulos oli kokonaisuus. Ja sitä, sen avaaminen olisi ollut enää kovin vaikea. Meidänkin eduskuntaryhmä hyväksyi sen sellaisena, vaikka siellä varmasti oli kipukohtia. Siitä johtui se minun lausuntoni siitä siinä vaiheessa, että koin sen mahdottomaksi, että sitä lähdetään enää avaamaan, kun tiesin, että muut ryhmät oli hyvin pitkälle hyväksyneet. Mutta puhutte vastuunkannosta, te puhutte siitä, että tässä tilanteessa pitää olla rohkeutta tehdä päätöksiä. Ja puheenjohtaja ja pääministeri Katainen sanoi, että täytyy olla sitä kykyä, jos sitä ei ole, niin kannattaa sitten lähteä pois. Niin eikö Vasemmistoliitolla nyt ollut kykyä sitten? Ei ollut enää. Se on ollut tähän asti mukana ja ollaan tehty kovia päätöksiä. Me ollaan sopeutettu yli 5 miljardilla. Ennen näitä päätöksiä on tehty isoja uudistuksia suomalaisen yhteiskuntaan, mutta nyt heille tuli raja vastaan, että eivät enää pystyneet näitä kovia päätöksiä siunaamaan, ja tämä oli lopputulos. Oliko se pettymys? Anteeksi. Pettymys, oliko? No, sanon niin, että nyt 6 sijaan on 5 puoluetta, ja varmasti ideologinen haitari vähän kapenee. Et siinä mielessä työskentely voi olla helpompaa, mutta toisaalta mä olen sanonut koko ajan sitä, että jos vaikeana aikana leveäpohjainen hallitus, niin silläkin on arvonsa, että jos silloin pystytään yhdessä sopimaan näitä asioita, niin sillä on silloin minusta ikään kuin laajempi hyväksyntä suomalaisessa yhteiskunnassa. Näillähän mennään, mutta ennen kuin kommentoit, niin haluan muuttaa sen ääneen. Mauri Pekkarinen.